täytyy sanoa, että se oli ainutlaatuinen fiilis ja pakko sanoa, että vaikka en kovin helposti liikuta, niin olin kyllä liikuttanut siinä ja todella hieno tilaisuus kaiken kaikkiaan, että loistava homma. Hyvin otettu, että tämmöinen tapahtuma on järjestetty ja kutsutaan vanhoja pelaajia, niin sitä ei Suomessa kauhean paljon tehty missään lajissa. Niin... Tavallaan aika semmoinen nöyrä, koska koki itsensä tuossa vähän niin kuin takajoukkoihin kuuluvaksi, että on tietenkin pitkä historia takana ja monia hienoja pelaajia ja kyllähän tuossa kapteeniston rivistössäkin oli aika hienoja, tai on hienoja jokeripersoonia. Vähän oudon tuntui, kun oli siinä käytävässä ja kentälle menossa, että tällä kertaa ei enää luistimet jalassa, että sen verran ikää takana, mutta hyviä muistoja kyllä ja heti tuli kyllä hyvä fiilis. Tietysti 80-luku oli oma tarinansa, oli hopea 83, sitten hankalia vuosia pudottiin. Tietysti kruununa kaksi mestaruutta, 95-96, 96-97, niin olihan se ihan hieno paikka lopettaa sitten ura. Kevät 89 oli jokereiden historiassa yksi hienoimpia hetkiä, nousu ykkösdivisioonasta takaisin SM-liigaan. Omilla pojilla tultiin takaisin liigaan. Se tuli pienenä yllätyksenä meille kyllä mun mielestä. Ehkä me ei itse ihan uskottu eikä absoluuttisen tavoitteena ollut sinä vuonna, vaan sitten seuraavana vuonna oli jonkunnäköiset kaavailut mun muistini mukaan. Että toki jokerit olisi tullut se, että jos ei sitten olisi sinä vuonna noussut, niin takuu varmasti seuraavana vuonna. Että niin kuin tiedetään, minkälaisia kavereita sieltä Aasta tuli sitten seuraavina vuosina, niin no worries olisi takuu varmasti noussut. Pojilla oli todella kova halu niin kuin kehittyä. Siinä joutui, niin kuin, vanhempikin joutui vähän niin kuin, ottaa lisäkierroksia päälle, että pysyy kaverien mukana vauhdissa. On tullut käytyä hallilla ja seurattu tiettyjä kavereita aika tarkkaankin. Ja olihan siinä semmoisia, että kenen kanssa tuli itsekin pelattua aika monet ottelut yhdessä. Ja... Turunen ja Hiiros on parhaiten jäänyt mieleen siitä, kun oli, pienenä poikana oli siellä seisomakatsomassa katsomassa pelejä. Niin... Muistan, kun Anssi katteli Suomen maajoukkueen mukana ja muuta, ja kun ensin nuorena poikana tuli sitten liigajoukkueen mukaan, ja tossa se on nyt se Suomen maajoukkueen pelaaja, tässä ollaan yhtäkkiä sitä vastaan tuossa pelaamassa, hyrveä rintakehä ja iso mies, ja möreen näköinen ukko, vihansa näköinen ukko, ja silti pirun mukava nuorillekin, niin kyllähän se on sitä niin kuin jääkiekkoilijaa ja pelaajan huippuhetkeä. Niin kuin todettua, niin 2002 edellisen kerran nosteltu poikaa tuolla. Miltä tämän kauden joukkueen meno näyttää? Onko siihen mahdollisuuden uudestaan? No kyllähän totta kai sarja on kova. Sarja on pirun kova. Se on kovempi kuin aikanaan oli, mutta mahdollisuudet on hyvä. Kyllähän peli näyttää tosi hyvältä. Että näkee, katsoa peli, että siellä on hyvä itseluottamus. Toivotaan, että se pysyy noissa loukkaantumiset vähissä, koska nyt joukkue on hyvä ja mahdollisuudet on. Et ei se helppoa sen tietää, mutta mahkut on kyllä hyvät tänne. Kiitos. Kiitos.